Moikka, mä oon Johanna. Ja mä oon Heidi. Ja meillä olisi nyt tarkoituksena näyttää semmoinen yksi helppo liikkuvuusliike, jonka voit suorittaa näppärästi ihan kotosallakin. Eli ensimmäisenä lähdettäisiin suoristamaan jalkoja sitä lattiaa pitkin eteenpäin. Tässä on tärkeää, että saadaan painettua täältä polvitaipeita maahan, ettei tänne muodostu koukkua. Siinä vaiheessa se kertoo, että takareidet on hieman kireät ja pitäisi keskittyä takareiden venyttelyyn. Toinen juttu, jos sitten polvet saadaan sinne suoriksi, niin sitten pitäisi saada myös täältä selkä suoraksi. Eli jos selkä jää täältä ylhäältä vähän pyöreäksi tai puolestaan alaselkä pyöristyy, niin se on taas huolestuttava merkki siinä, että alaselän liikkuvuutta sekä lonkkien liikkuvuutta olisi hyvä lähteä parantamaan. Eli tämä liike paljastaa alaselän, lonkkien ja takareisien liikkuvuuden ja millä mallilla se on. Jatketaan samaa juttua, laitetaan kuvaa ja testipenkkiä. Kuvaaja tietää olemassa hieman jäykkä, niin nyt katsotaan, missä mulla mättää. Elikkä perse maahan, selkä suoraksi. Tänne ei saa jäädä kyyristystä, mutta selkää. Ja kädet pitäisi olla tähän, niin. Joo, polvitaipeet pitäisi olla ensin mulla vähän, täällä. Vähän niin kuin vähän pakottaa ne alas. Eli sieltä sitten kiristää takareita ilmeisesti, eikö vaan? Joo. No sit sä voit jo siitä päätellä, että takareisien liikkuvuusharjoittelu tekisi sulle hyvää. Mut sä voit nyt vaikka vähän jättää sinne rako, mikä tuntuu itselle miellyttävältä. Sit voidaan katsoa täältä selän seutuun. Täältä pitäisi saada, kun mä painan, niin vedetty vähän teissä ryhdikkäämpään asentoon. Nyt nousee jo ihan reippaasti tuosta polvet ilman. Joo, tuntuuko kireyttä täällä alas? Ei. Tämähän on ihan pinkeet takareidet. Eli eniten kiristää takareiden alueella. No mistäs mä sitten tähän venyttelemään? Sä voit lähteä ihan siitä helposti venyttelemään eteen taivutuksella. Niin kun, saako tässä niin selkää pyöristää vai pitääkö selkää olla venytyksessäkin suora? Siinä sä voit koittaa lähteä venyttämään ensin, että selkä olisi suorana. Laitat kädet sinne polvien päälle ja menet siitä tiettyyn kohtaan. Alkaa kiristää. Joo, hyvä tovi sitten. Joo. Sitten kun löydät hyvän kohdan, missä kiristää, jäät siihen. Pidät venytystä 30-60 sekuntia. Jos tuntuu pahalta, voit rentouttaa välillä. Eli asteittain hyvä lähteä venyttämään. Ei heti sitä äärivenytystä. Miten sitten, kun paljon puhutaan aktiivisista venytyksistä, tämä on aika staattinen, niin olisiko tällä sitten aktiivista venytystä, mitä mä voisin tehdä kanssa? Voi tehdä liikeyhdistelmällä, niitä löytyy erilaisia hieman pumppaavalla versiollakin. Nyt taas se yksinkertaisesti, että näitä paljon. Niin saisin nämä auki ja sitten ehkä päästäisiin. Tämä on yksi venytysliike. Löytyy myös monipuolisesti muita, mitä kannattaisi tehdä. Mutta kannattaa perehtyä asiaan ja katsoa sopivat liikkeet just sulle.